Ville Meskanen tämän kesän jälkeen kutsuu New York Rangers, jonka kanssa teit 2 vuoden sopimuksen keväällä. Kerro vähän, että miten asiat eteni tähän pisteeseen. No joo, tuossa viime kauden loppupuolella tuli jokunen NHL-seura tuossa ilmaiseen kiinnostuksensa ja pääsi sitten kuuntelemaan heidän tarjouksia ja miksi pitäisi valita heidän organisaatio, ja näistä Rangers oli ehdottomasti se paras ja kiinnostunein ehdottomasti, että pitkän aikaa oli puhetta ja oli loppujen lopuksi helppo tehdä sitten Rangersin kanssa tämä sopimus. Montako seuraa susta oli kiinnostunut? No tosissaan ehkä 5, ja 5 seuraa semmoista, että jotain vähän siinä katsottiin, että mitä olisi annettu. Juhannuksen tienoilla lähdet jo käymään siellä päin, niin kerro vähän, mitä siinä juhannuksena on luvassa. No siellä on omakin tieto tästä on vähän, että mitä siellä loppujen lopuksi tulee olemaan, mutta ainakin lätkäkaumat lähtee mukaan, varmaan jäällä tullaan olemaan siellä. Katsoin, että miten se on sen varaustilauksen tilaisuuden jälkeen, niin varmaan niiden uusien varauksien kanssa tulee käytyä jäällä. Pelasit huhtikuun alussa, kun alkoi tämä maajoukkue leiritys MM-kisoja varten, niin toi pelasit muutaman pelin maajoukkueessa. Minkälaiset fiilikset sulle siitä jäi? No ehdottomasti hyvät fiilikset jäi, vaikka olikin vaan 3 peliä ja pari viikkoa leiritystä omalta osalta. Että hieno se juttu, että lapsuuden unelma toteen. Upea juttu. Ja nuori pelaaja, niin maajoukkue hyvällä todennäköisyydellä kutsuu jatkossakin. Olet motivoitunut lähteä. No totta kai, että en usko, että jos paikat vaan on terveenä silloin, kun kutsu tulee, niin lähdetään. Että en mä näe, miksi mä lähtisin. Selvä juttu. Kiitoksia. Kiitos.